Oikein mukavaa ja rapsakkaa ja läväkkää ja lipsakkaa lauantaita kaikille rakkaille kanavani katselijoille tasapuolisesti. Siellä on paljon kyselty ja toivottu, että voisitko Kale näyttää, minkälaiset nämä VR-lasisi on, mitkä sinulla on. Siinähän ne on. On. Nämä on Oculus Quest 2. Sellaiset härpäkkeet. Ostin melkeinpä, ehkä ei ihan vuosi sitten, mutta semmoinen kuin 10 kuukautta takaperin. Se taisi olla tämän vuoden ihan alku, tammikuu vai viime vuoden loppu. Jotain niitä maita. Ja maksoin silloin, olikohan 399. Nyt taittaa näiden hinta olla joku, siis uutena kaupasta, onkohan 249, onko se 249€. Tai jotain. Mut hinnat on tippunut tietenkin luonnollisestikin, mutta erittäin hyvät VR-lasit, todella hyvät. Siinäpä on sitten Galen virtuaalikädet. Tässä laseja vähän tuosta noin. Sellaiset ne on. Kyllä. Ja hei, tänä iltana tulkapa taas 9:30 linjoille. Mitäpä on mieltä, rakkaat katsojani, näkymistä? Millekä näyttää teidän mielestänne? Mä voin sanoa, että tää on niin kuin mind blowing. Tää on aivan yber mahtavaa, fantastista. Ja tässä voi liikkua ihan missä haluaa täällä. Kattoko tätä taivastakin? Joo. Ja tiedät, näitä kiviäkin pystyy niinku heittelemään. Ja kuunnelkaa. Joo. Aivan. Nyt mä uskallan ehkä vähän lähemmäksi mennä. Hyi vittiä, kun tää alkaa nyt taas niinku... Ei. En kato. En mene tuonne lähemmäksi. En. Nyt pois. Ryömitään takaisin. Voi vitaalis, että on mahtavata. Kertokaapa, että millekä näyttää teidän mielestänne. Onko hieno? Minä voin luvata nimittäin, että ainakin kun mulla on nämä yhdet okulaarit päässä, niin on. On nimittäin upeata. Taidamme olla, kuulkaas, rakkaat katselijat, Islannissa. Mitenköhän musta tuntuu, että nyt ollaan Islannissa? Pystyyköhän tällä ihan tälleen? Kattoko? Ei hitto. Mitä helko? Joo. Pikkusen tuntuu niinku väärälle tää touhu. Täytyy välillä aina nämä lasit kyllä ottaa pois päästä ja muistuttaa itsellensä, että... mikä on totta ja mikä ei. Siis... Entäs nyrkillä? Minäpäs nousen ihan ylös. Juu. Aivan. Kattokaa. Mulla on tää lasisiru tässä kädessä. Hienosti kiiltelee. Mittis. Kyllä. Juu. Okei. Katsellaan vähän pidempää VR-pätkää nytten ja... Ja höpötellään myöskin ja sitten vähän pimpuloitakin. Pömpötellään.
saisinkohan minä ajattelin, että siis sille, että nyt näkisitte ihan niin kuin, että te olisitte minun silmäni. Ei se kyllä sille ehkä onnistu. Minäpäs kokeilin. Mutta hei, jos onnistuu, laitan sen tähän loppuun vielä. Jos ei onnistu, tänä iltana muistakaa 9:30 aikaan Gale 80 kanavalle paukahtaa runsain mitoin. Ei tästä oikein saa tälleen kyllä mitään järkevää näkyviin. Tossa nyt näkyy toi valikko. Tää on niin sanottu kotiini, mistä minä lähden aina sitten vaikka ja minnekä liikennöimään. Mut voin luvata, että tää nyt on vähän semmonen pikkusen huonohko. Huonohko näkymä. Mut joo, jatketaan. Illalla linjoille tulkaapa.